Vuoden kosketusta. Ja sitten Riley Reinillä, tulepa se toiseksi myöskin. Rukoa. Ja Jumala koskettaa. Sua pidä käsesi siinä kohtaa, minkä sä koet kipua siinä ja tarvit parantumista, että Jumalan rakkaus koskettaa. Joo, kiitos rakkaus, Jeesus Kristus, että sinä tänä päivänä kosketat sairaita ihmisiä, Herra. Vapautat sairaiden kahleista. Rakkautesi ihanalla hengellä. Sinä ylilääkäri Jeesus Kristus. Kuljen nyt täällä, Herra, parantavalla voimalla. Pyhän henkesi kautta, Herra. Kosketa ihmisten tuntoja. Muuta mielen laatua. Herra, kiitos, että sä vapautat nyt ihmisiä. Mä koen aivan semmoisen voimakkaan hengen, että Herra vapauttaa nyt. Syyllisyydestä. Syyllisyydestä tulee vapaus nyt Jeesuksen nimessä ja veressä. Anna itsellesi anteeksi. Herra sanoo, minun ikeeni on sinulle sovelias ja kuormani keveä kantaa. Älä kanna vääriä ikeitä ja kuormia, jotka eivät kuulu sinulle. Herra haluaa nyt vapauttaa kansansa. Kaikenlaista ahdistuksista ja sinä, joka olet itkenet tyynyn liinat märäksi. Herra on kuivaava sinun kyyneleesi. Joka kyynelin kylvää, se riemuiten leikkaa, sanoo Herra. Ja nyt Herran pyhähenki, mä tunnen voimakkaan pyhähengen läsnäolon täällä. Kun hän kulkee nyt sydämeltä sydämelle, hän ei kulje ohi. Hän on rakastava isä Jeesus Kristus. Ja hän tahtoo vuodattaa ihanan rakkautensa hengen. Pyhän hengen voitelun ja voiman sinun yllesi. Sinä, joka janoat nyt, muista, ei ole Jumalan taivas vaskea, vaan se on auki. Se on avoinna. Vastaanota Jumalan ihmeellinen voitelu. Hänen hyvyytensä, kun hän kulkee nyt. Herra tekee täällä nyt ihmeitä. Todistakaa, mitä Herra tekee teille, kun te astutte tuon arkielämän keskelle. Kertokaa hänestä, Jeesuksesta, Kristuksesta. Pitäkää sanaa esillä sopivalla ja sopimattomalla ajalla. Katsokaa, Herra antaa teille rohkeuden. Pyhä henki on rohkeuden henki. Se karkottaa kaiken pelon. Siinä hengessä ei ole pelkoa. Se on täydellinen rakkaus. Vihollisessa on pelko. Älkää kuunnelko tämän tuhanten juonten mestarin ääntä, joka valhettelee kaiken aikaa. Ja pyörii kuin kiljuva jalopeura, kenetkä saisi siepat. Nyt elämme sitä aikaa, että valittukin voi eksyä. Siis valvokaa, valvokaa, sanoo Herra. Valvokaa, valvokaa. Ja kiitos Herra, että sinä annat meille voiman. Me emme omissa voimissa, vaan sinun henkesi voimalla, Herra, sanassa ja rukouksessa. Olemme kestäväisiä. Ja kiitos Herra, että sinä olet tässä hetkessä auktoriteetti ja sinun pyhä henkesi Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Jeesus, että sinä itse olet täällä meidän keskellämme. Sinä tiedät ja tunnet jokaisen, ihan jokaisen juuri tällä hetkellä. Jeesus, tule sinä itse. Kosketa sinä sitä sairasta paikkaa, joka itse kullakin on. Oli se sitten mielen alueella tai fyysisellä alueella. Jeesus, vuodata sinun rakkauttasi meihin. Herra, me tarvitaan enemmän sinua. Me tarvitaan enemmän sinua ja sinun rakkauttasi. Niin, että me voidaan rakastaa niitä ihmisiä, jotka ei vielä sinua tunne. Sinun rakkaudellasi. Herra, vuodata meihin juuri nyt enemmän sinun rakkauttasi. Herra, kiitos, että sinun rakkautesi kun koskettaa, niin se myöskin parantaa. Se parantaa kaikesta sitä, mitä vihollinen on rikki lyönyt ja vihollinen on vaikuttanut. Jeesus, kiitos siitä Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinä suurena lääkärinä kosketa juuri nyt. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, mitä sinä olet.
Herra, sä näet, jos täällä on joku, joka on murtuneella mielellä, jonka elämä on ihan oikeasti kokonaan pielessä. Jeesus, kosketa sinä. Kosketa sinä tällä hetkellä. Herra, anna sun rakkauden henkesi koskettaa niin, että jokainen, joka sinua janoaa juuri nyt, saa kokea myöskin sun pyhän hengen läsnäolosi. Sinut, Jeesus, sinä otat jokaisen syliisi ja sinä hoidat siinä sylissä. Ja silloin, kun ei itse jaksa kulkea, niin sinä nostat olkapäälle ja sinä kannat. Kiitos siitä, että sinä kannat niiden vaikeiden elämän vaiheiden yli. Ja sinä, Herra, annat uuden voiman, uuden voitelun. Herra, sinä korjaat ne särkyneet astiat. Sinä teet uutta. Kiitos, Herra, että sinä teet astioita jaloa käyttöä varten. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä haluat ottaa meidät jokaisen käyttöösi. Ja kiitos, Jeesus, siitä, että sinä annat meille sen niin kuulevat korvat ja nöyrä sydän, että me ollaan valmiita kuulemaan ja tekemään ja ottamaan ne askeleet, jotka sinä tahdot itse kunkin meidän ottavan. Kiitos, Herra, että sinä annat armolahjojasi seurakunnan keskelle. Ja me pyydetään tälläkin hetkellä, Herra, vuodata sinä sun lahjojasi kansasi keskelle. Ja jos joku kokee tällä hetkellä, että Herra puhuu jonkun kautta, niin ole rohkea tuomaan se esille, mitä Herra puhuu sinun kauttasi juuri nyt. Kiitos, Jeesus, siitä, että sinä puhut meille. Kiitos, Jeesus. Tuo ihan rohkeasti esille, jos Jumala on puhunut jonkun asian tai näyttänyt jonkun ilmestyksen tai näy. Tuo se esille nyt. Halleluja. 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 Kunnia Herra. Halleluja. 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 Kilvoittele jalo uskon kilvoitus. Raamattu sanoo, taistele jalo uskon taistelu. Se on ainoa taistelu, jota Jumala kutsuu meidät tekemään. Että me luotamme Herraa ja rauhallisuus ja luottamus on meidän väkevyytemme. Herra on luotettava. Lopeta hedelmätön ja voimia vievä vääränlainen hengellinen painiskelu ja taistelu. Amen. Ja luota Herraa, ja turvaa ja lepää Herrassa. Kyllä Jumala pysyy Jumalana aivan varmasti. Hoitaa asiat. Joo. Halleluja. Me ei voida Jumalan vauhtia lisätä Jumalan autoselle kaasupolin tai jarrua, niin se kumpaakaan. Ja Herra, kiitos ja ylistys, että nämä ihmiset, niin ne halusivat sinun rakkauttasi, Herra. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra, että heillä on kivuliaita pisteitä heidän omassa persoonassa, heidän elämässä. Ja kiitos, että sinun veri haavoitettu kätesi nosti sen Golgatan ristille. Herra, sinä hikoilit verta Getsemanessa. Ja sinut lyötiin ruoskaan iskulla verille, Herra. Näissä syvissä verihaavoissa sinä kannoit jokaisen täällä olevan ja huusit voittohuudon Golgatalla, että se on täytetty. Herra, me kiitämme tästä verisestä voitosta. Ja tämän verisen voiton tähden, lunastusvoiton tähden, lähtekööt kaikki nämä Golgatalle kannetut sairaudet, rappeutumiset. Aadamin suku loppui ristille Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, me kiitämme sinua, että sinä hoidat nämä ihmiset ja annat uuden. Joo, sinulla on uusi voima. Joo, sulla on uusi voima. Ota se vastaan. Joo, kiitos Herralle. Joo, sulla on uusi voima ja lohdutus ja rohkeus Jumalassa. Herra on sinun kanssasi. Joo, tulee sellainen Herran sana, että minä olen sinun kanssasi, kun sinulla on ahdistus. Minä olen sinun kanssasi, kun sinulla on ahdistus. Tämä peräti vapauta. Ja saatan kunniaa, näytän antamani pelastuksen. Richard Wurmbrand, jota kiidutettiin 10 vuotta kommunistivaltiossa, hän sanoi, että kipu oli niin kova, että ei muistanut yhtään Jumalan sanan lupausta. Kaikki lupaukset, niin hän unohti. Kipu oli niin kova, mutta lupauksen antaja oli siellä. Lupauksen antaja oli siinä. Lupauksen antaja
ole siellä. Aamen. Halleluja. Jeesuksen nime. Ojentakaapa kaikki sinä kätenne tätä veli, joka istuu tuossa pyörätuolissa. Hän on paljon kärsinyt. Joo. Ojentakaa kaikki kätenne häntä kohtaan, että Jumalan lohdutus. Joo, hän on Jumalan valittu ja Jumala rakastaa häntä. Ja Jumala tietää, kuinka vaikeaa se saattaa olla ja kivuliasta. Joo. Herra auta ja myöskin samalla hänen vaimoaan siunat siinä Jeesuksen nimessä. Halleluja, me kiitetään Jumalan karitsa ja armahdat, halleluja. Jeesuksen nimessä kunnia Jumalalle. Salmesisko, tulisitko sinä tuota mikrofonin tai johtaa meitä rukouksia hänen puolestaan? Otapa tuo mikrofoni täältä. Jeesuksen nimessä rukoillaan. Hän on kauan kärsinyt ja Jumala haluaa antaa. Joo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, että me saadaan korottaa sun pyhää nimeäsi. Herra, me annetaan kaikista kunnia tänä iltana sinulle ja me iloitaan tästä veljestä, joka on kuullut Jumalan sanaa ja on sinun omaasi. Kiitos Jeesus siitä, että sinulla on nuo rakkauden ajatukset, mitä tänä iltana on täällä puhuttu. Niin Herra, häntä kohtaa ja kiitos Jeesus, että sinulla on parantava voima myöskin. Ja Herra, me pyydetään, että pyhä henki valtaa sinä hänet, kosketa häntä ja Herra, sinä sanot, että sinä olet Herra, minun parantajani. Herra, me nyt pyydetään, että pyhä henki, sun parantava voima saa mennä tämän veljen ylle ja hän saa kokea, että Herra, jotakin tapahtuu. Isä, me annetaan sulle kunnia. Me annetaan sulle kunnia. Me korotetaan sun pyhää nimeäsi. Herra, me ylistetään, me palvotaan sua. Me kiitetään siitä, että iän pitkän ainaisin sinä, Herra, olet meidän kanssamme. Iän pitkän ainaisin. Ja Herra, sinä siunaat, Herra, tätä veljeä. Ja Herra, hän saa kokea, Herra, sun pyhä henki läsnäoloon, sinun pyhähenkesi muuttavan voiman, Herra, monella tasolla, Herra. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, sun rakkauden kädestäsi hänen yllään. Jeesuksen nimessä, aamen. Tulee vanhasta hengellistä laulusta sanat, että tuskaiset yöni sä käänsit parhaakseen. Tuskaiset yöni sä käänsit parhaakseen. Joo, halleluja. Sirkku, rukoilepa hänen puolestaan. Täällä on muitakin hyvin kivuissa olevia. Kiitos Isä, kiitos Jeesuksen Isä. Nimessä. Kiitos sun kansa sun koolla, Isä Jeesus, sun nimessäsi täällä, Herra. Kiitos, että sä oot sanonut sanassasi, Herra, että sä parannat sairaat. Sä menit sairaiden luokse, Herra. Sä menit niiden heikkojen luokse, Herra. Kiitos, että ne sairaudet. Ja tällä hetkellä täällä on, Herra, me kannetaan ne, Herra. Me kannetaan tää veli tästä tuolista ja kaikki meidän sairaudet, Herra. Kiitos, me saadaan tuoda myös meidän sairaat omaiset, Herra, sulle, Herra. Kiitos, että sä oot sanonut sanasta, laittakaa kätenne sairaiden päälle, he tulevat terveeksi, Herra. Sä oot sanonut, sanas, me uskotaan. Herra, me ei saa uskoa, Herra Jeesus, sinussa. Ei me ole itsessä, mutta me ollaan joukkona tässä koolla. Isä, kiitos, pyhä henki, mitä sä teet nyt, Herra. Kiitos. Kiitos, että sä kosketat. Sinä teet, Herra, kiitos Jeesus, mitä sä teet. Sä oot suuri ja väkevä Jumala, Herra, mitä sä teet, Herra, kiitos Jeesus, sun nimessä. Halleluja, Isä, kiitos, kiitos. Muille rohkeutta, laittakaa kädet sairaiden päälle. Oi, Herra Jeesus, kiitos. Halleluja. Ei teissä ole mitään, kiitos. Mutta Jeesus on teidän kanssa. Halleluja, Jeesus. Kiitos Herra ja sinä sanot sanassasi, että ja Herra on poistava sinusta kaikki sairaudet, eikä laita ainoatakaan päälle, joka egyptiläisten päälle. Ja Herra, sinä olet itse näin luvannut ja kaikki lupaukset on Kristuksessa kyllä ja aamen. Ja Herra, me kiitetään, että ei ainoatakaan näistä vaivoista kenenkään uskovan päälle. Herra, sä oot erikoisesti uskovien auttaja, erikoisesti uskovien vapauttaja. Näytä nyt, Herra, mikä ero on jumalattoman ja uskovan välillä, Herra. Laske suosio jokaisen ylle, joka turvaa Jeesukseen. Laske erikoinen suosio. Anna taivaan suorastaan tulvia uskovien ylle, Herra. Herra, nosta, poista kaikki ne taakat, jotka kolkatalle olet jo kantanut, Herra. Jeesuksen nimessä, lähtekö ne pois kaikista uskovista. Tulkoon maailmalle selvästi julki, kuinka Jumala suosii Jeesukseen turvaavia. Halleluja. Jeesuksen nimessä me kiitetään, Herra. Kunnioitan nimesi, että nimesi kunnioittaa sinut, Herra. Oi kunnia, Jeesus. Burdens were lifted at Calvary.
In Jesus name. Halleluja, halleluja, halleluja. Rukoilepa mikrofoni. Jeesuksen nimessä. Kiitetty Herra nimi, totisesti. Ihmeitä tulee tapahtumaan, totisesti Herra, Jeesus kallis, kiitetty Halleluja. Olkoon Herra. Kiitos Herra, että helpinki kotona ylistetään kiitos, vielä, Herra. Kädet ylhäällä, kiitos Halleluja. Herra, Jeesus Halleluja. Kallis, Halleluja. Kiitetty olkoon Halleluja. Herra, kiitetty olkoon kiitos. Jeesuksen Kristuksen veren nimessä, kiitos Herra. Halleluja, halleluja. Herra, mulle tuli Herran sana. Mä kysyn sulta ihan rehellisesti, niin onko sinulla sellainen vaikea tilanne sun elämässä, joka on todella kivulias ja kipeä? Kuinka monilla teillä on täällä? Herran sana tuli mulle koskien kaikkia, joilla on oikein kivulias, kipeä tilanne, jonka kanssa painiskelee. Pidäpä kättä ylhäällä, pidä kättäsi ylhäällä Jeesuksen nimessä. Hän tuli Filippiläisten 1:12. Paavali sanoi, se mikä minua on kohdannut, onkin kääntynyt Jumalan asian edistymiseksi. Herran sana tuli selvästi, se mikä on sinua kohdannut, kääntyykin Jumalan asian edistymiseksi. Se kääntyykin voitoksi. Sä olet turhaa ollut surupuserossa. Se kääntyykin voitoksi. Aivan niin kuin me rukoiltiin puhelimessa. Se kääntyy voitoksi. Joo, ja kaikilla teillä muilla myöskin. Aamen, aamen. Herran sana tuli. Se, mikä on sinua kohdannut, se kääntyykin voitoksi ja Jumalan asian edistymiseksi. Aamen. Voitko sanoa minun kanssani näin? Se, mikä on minua kohdannut, se, mikä on minua kohdannut, kääntyykin voitoksi. Ja Jumalan asian edistymiseksi. Pois suru puserosta. Jeesus elää. Jeesus elää. Minäkin saan elää. Minäkin saan elää. Uutta elämää. Uutta elämää. Parempaa on tulossa. Koska hän elää. Koska hän elää. Minäkin saan elää. Minäkin saan elää. Enkä vaan olla olemassa. Vaan elää. Elää. Halleluja. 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 Sinä saat sanoa vaikka pitää puolen yön saan. Joo, mutta mä sanon yhden tekstin vielä. No sano vaan. No niin. Raamattu kun opettaa, että Jumala kuulee aina rukoukset, kun rukoilemme Jeesuksen nimessä. Mutta hänellä on oma aikataulu, miten hän sen tekee ja millä ajoituksella. Ja sen tähden tulee usein kärsivällisyyden koe. Ja se voi olla hirvittävän sydäntä murtava. Ja mä oon sanonut Herralle tässä meidän Getsemane kokemuksessa, jossa me ollaan vaimoni kanssa, niin mä oon sanonut hänelle, että kun Jeesuksen sanat, että varas ei tule muuta kuin varastaa, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta Jeesus sanoi, minä olen tullut, että jos elämä ja yltäkylläisyys, varkaan teot
Aadamista tulleet rappeutumat eivät julista Jumalan kunniaa. Herra, armahda. Mä haluan, että meidän elämä, uskovien elämä, julistaa sitä, että sä tulit tuomaan elämää ja yltäkylläistä elämää. Missä on neljän evankeliumin Jeesus? Me haluamme sen Jeesuksen, joka on neljässä evankeliumissa. Eikö niin? Mä sanonut Herralle, jos sinä olisit tässä fyysisesti meidän Lappärven kotona, sä et ehtis lähteä ovesta ulos, kun kaikki rappeudet, raihnaukset, hän paransi raihnautta kansasta. Kaikki raihnaudetkin katoaisi. Joo. Nyt hän on näkymättömänä läsnä, on ihan todellinen. Mutta jollakin tavalla meidän suhde saada yhteys häneen on, me ei osata näkymättömän ottaa niin kuin fyysinen Jeesus. Jos Jeesus olisi fyysisesti tässä. Me osattaisiin ottaa paremmin, eikö niin? Joo, aamen, veli. Joo. 12 leikkaus samassa jalassa ja vasta toukokuussa uuden polvinivelen. Joo. Voitteko ystävät muistaa häntä? Annakko heille etunimesi? Ossi. Joo. Että jos muistatte Ossia rukouksessa myöskin. Aamen. Ja nyt sinulla on sana Herralta. Joo. Sana Herran minussa voimalla vaikuttaa. Menepä mikrofonin taa, niin että muutkin kuulee. Tuo sisar äsken rukoili, niin mulle tuli se, että kanaemon siipien suojaa hän laittaa poikasensa. Ne sanat tuli, että olisiko se jollakin lailla, että teidän sydämessä on ollut se asia jo, tai vahvistuksena johonkin päin, Jeesuksen nimessä. Amen. Ja jos sinä kärsit siitä, että se on hidas puhe ja kankea kieli ja heikko todistaja, niin ihmiset eivät voi olla lukematta. Sitten mulla on kampanjatakkeja. Nyt mä ajattelin, että mä pistän päälle. Mä lähden kantaa yhtä uutta kampanjatakkia, joka Kanadassa tein. Ja siinä lukee, että suomennettuna lukee, että jokainen, joka pilkkaa Jeesusta, on nynny. Isolla, se on musta paita ja isolla keltaisella kirjaimella. Ja. Yeah. Joo. Joo, joo, mä muistan sen paidan menee. Joo, joo, kuulitteko te kaikki mitä hän sanoi? Sellainen paita, että minä olen Jumalan hullu, kenes hullu sinä oot? Joo, oi kiitos Herralle, halleluja. Ja kuule, me laulatta. Eiks? Miten jos laulettaisiin? Hallelujaa Herralle. Joo, joo. Lauletaan. Ja meillä on täällä sielunhoidollista keskustelua ja rukousta. Täällä on monta rukouspalvelijaa. Jos sinulla on tarpeita, niin älä kiirehdi lähtemään. Me voidaan täällä keskustella ja rukoilla ja auttaa. Me ollaan täällä kuin perheväki. Tämän laulun jälkeen mutta sitten ne rukousaiheet, siellä on esirukousaiheita. Ai niin, se oli nekin. Anteeksi, mä unohdin ne. Ja sitten oliko siellä Saijalla jotain sydämellä, mitä halusit jakaa? Joo. Mä tuossa jossain välissä iltaa, niin ikään kuin Herra olisi jakanut jonkun ihmisen ajatuksen, että no mitäs nyt, kun mä lähden täältä kotiin, mitäs mä sitten teen? Ja sitten tänään, kun mä lähdin tänne tuleen, niin mä löysin Markuksen evankeliumista ja koin, että Herra puhui siitä, ja erityisesti Luukkaasta. Luukkaa 11. luku, jossa Jeesus sanoo, että minäkin sanon teille, anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Ja Amplified-käännöksessä sanotaan tästä anomisesta, kolkuttamisesta ja etsimisestä, että ano jatkuvasti, ano koko ajan, älä hellitä, ano koko ajan, sillä jokainen, joka anon saa, jokaiselle kolkuttavalle avataan. Ja amen. Isä ei ole sellainen, kun sä anot ja pyydät, että Herra, miten mä oppisin sua kuulee, miten mä oppisin vaeltaa hengessä, että hän ei kuulisi sua, hän tahtoo antaa pyhän hengen, amen. Sillä sana sanoo täällä. Jos te siis, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsille ne hyviä lahjoja,
kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Amen. Jaakobin kirjeessä sanotaan, lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Tässä sulle, joka meet kotio tänään ja mietit, että nyt alkaa arki, mitäs huomenna? Lähesty, ota hetki itsellesi, ota itsellesi aamusta, ota päivästä ja keskity siihen, että Jeesus, mä pistän sivuun kaiken muun, mä katselen vaan sua. Mikään muu ei ole mulle niin tärkeä, sillä mä tahdon tuntea sut, mä tahdon kuulla sun äänes, millään muulla ei ole merkitystä. Mooseskin sanoi, että Herra, miten me voitaisiin mennä eteenpäin, jos ei sun kasvos ole meidän kanssa? Mä en lähde minnekään. Tässä on syytä etsiä Jeesusta, sillä kun sä kuulet, kun Pyhä Henki alkaa puhua, niin se elämä on todellista elämää. Sun ei silloin tarvitse katsoa sitä telkkaria. Sä oikeasti pääset kokemaan Jumalan läsnäolon. Sä pääset vaeltaa hengessä ja Pyhä Henki alkaa puhua sulle. Just sitä, mitä tänään on puhuttu. Pyhä Henki alkaa puhua sulle. Lähe sinne. Mä lähetän sut. Nyt meet rukoilemaan tonne. Jumala antaa voiman siihen, mitä sä tarvit joka päivä se elämään. Jos sä oot yksin, niin etsitään toisiamme. Tuu tänään juttelemaan, niin aletaan rukoilemaan yhdessä. Ei niin, että sä oot yksin täällä joka kerta, vaan että sä saat kavereita, joiden kanssa rukoilla. Sä saat kasvaa hengessä ja totuudessa, Jumalan tuntemisessa, Jeesuksen tuntemisessa. Ei niin, että hän on vain joku persoona, vaan että sä pääsit oikeasti näkemään hengessä näkymättömän maailmaa. Sä oot voittaja. Jumala on antanut kaiken meille, mitä jumalisuuteen tarvitaan. Amen. Oi halleluja. Kanssa sanoo halleluja. Ja ottakaa hengelliseksi eväksi sieltä. Meillä on CD- ja DVD-tuotanto, se on aivan ilmaista, jos koet, niin voit ottaa sieltä mukaan tuolta laatikoista. Niitä saa ottaa vaikka kuule, niin, joo, ja vaikka ison pinon jakoo. Otetaan ne rukousaiheet sieltä joo. Vielä. Joo, se mitä sinä haluat, sen sinä saat ottaa. Ja Herra on sun kanssa. Ota, joo, kyllä. Ja Herra vahvistaa sinun askeleesi. Amen. Amen. Halleluja. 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 Herralle halleluja. Laula halleluja Herralle. Laula Hoosiannaa Herralle.
tänne rukousaiheet sieltä. Voi kiitos Herra, että me saadaan tulla sun pyhien kasvojen eteen taas tänäkin iltana. Kiitos, että me saadaan tulla just tällaisena kuin me ollaan. Herra, me kiitetään sua siitä, että me saadaan lähestyä sua ja sä lähestyt silloin meitä. Sä näet meidän jokaisen ahdistuksen ja sairaudet ja murheet ja taloudelliset vaikeudet tai ylistysmieleen ja kiitoksen mielen. Sä tiedät ne kaikki jo. Herra, me halutaan tuoda sun eteen meidän aviopuolisot ja kaikki vanhukset ja lapset ja erityisesti nuoret ja tosiaan lapset. Mä Herra koen ne niin, että me halutaan tuoda ne oikein sulle, että kosketa oikein ja pieniä lapsia, että niissä on kaikki tulevaisuus. Herra, kiitos siitä, että sä oot nähnyt nämä kaikki rukousaiheet ja pyynnöt ja jokaisen, joka on nämä kirjoittanut, niin sä tiedät. Tai sitten sä tiedät myös ne, jotka täällä ei ole kirjoittanut, mutta sä näet heidän sydämeen. Herra, kosketa ja paranna ja ota oikein syliin sillain. Ja täällä on kipeitä asioita, Herra. Ylistys ja kunnia, Herra, sun nimelläsi. Herra, auta nuorta uskovaa pääsemään velkataakasta Jesuan nimessä. Herra, anna minulle varat raamattu viikkoon ja kyytiin Jesuan nimessä. Herra, ilmesty parantajana uskovan sisaren lonkkaviassa. Herra, leikkaa sinä Jeesuksen nimessä. Herra, kiitoksen kanssa kannan viiden pojan isän ja koko perheen eteesi. Katso ja ilmesty tässä, Jesuan nimessä. Vaikuta työnantajan sydämessä, että hän maksaa palkan sopimuksen mukaan työntekijälle. Jeesus, ilmesty pelastajana hänen koko perhekunnan kohdalla, Jesuan nimessä. Anna opiskelijalle viisautta, voimaa, anna työtä tahtosi mukaan, pelasta, kutsu lapseuteen. Pelasta Jeesus puolisoni, eheytä ja hoida avioliittomme. Kiitos Jeesus, aamen. Tarvitsen Jumalan apua, asunto ja raha-asioiden järjestymiseen, viisautta ja johdatusta. Herra kaikkivaltias, avaa ja järjestä tapaaminen Jounin kanssa. Kaikki on sinulle mahdollista. Jeesus, siunaa ja varjele, johdata matka Israeliin, pelasta, kutsu uskoon. Herra, auta Terttua. Herra, siunaa naapureita. Herra, avaa ja johdata ihmissuhdekriisi. Tahtosi mukaan, tapahtukoon tahtosi ja suunnitelmasi. Herra, johdata, anna viisautta. Auta nuorta, joka lähtemässä ulkomaille pitemmäksi aikaa.
Kiitos, että kutsut valtakuntaasi. Rukoillaan Petterin puolesta, hänellä on alkava keuhkoahtauma tauti, että Herra pelastaisi, parantaisi ja vapauttaisi tupakasta. Kiitos Jeesus, että vastaat. Rukoillaan erään seurustelevan parin puolesta, että Jumalan tahto tapahtuisi, mennäkö avioliittoon vai ei. Kiitos Jeesus, että osoitat selkeästi sisarelle Jumalan tahdon. Rukoillaan uskovan avioparin puolesta, että Jumala johdattaisi heille Suomessa työpaikan ja asunnon. Kiitos Jeesus, että johdatat. Rukouspyyntö naapureiden ja heidän perheidensä puolesta, että Herra pelastaisi heidät. Rukouspyyntö Päivin ja Tuijan ja heidän perheidensä puolesta, että Herra kutsuisi väkevästi heitä puoleensa. Jeesus, johdata asunto halpa, hyvä ja edullinen, nyt pian petelle. Ihmissuhdekriisi, Herra anna anteeksi anto, sovinto. Tapahtukoon tahtosi ja anna kokonaan uutta nimessäsi, Jeesus. Herra, sydän sairas äiti, paranna ja kosketa. Eheytä ja paranna sisäiset haavat, murra ja tuo parantumiseen. Rukoilkaa, että Jeesus parantaisi niskarankani. Pyydän, että Jeesus parantaisi silmäni, selkäni ja kaikki allergiat, myös sisäisten haavojen parantumista. Herra Jeesus, tahdon olla yhteistyössä Pyhän Hengen kanssa. Kiitos Jeesus, että autat työllistymissuunnitelmassa. Kiitos Jeesus kaikista Tampereen raamattukouluista ja rukousryhmistä. Kiitos Jeesus, että johdatat asuntoon 3 ja 5 uskossa olevat asukkaat. Ihmissuhdeongelmiin apua. Isämme kiitetään ja ylistetään, että sulla on kuulevat korvat, näkevät sydät ja auttavaiset kädet. Isämme saadaan julistaa Karitsan veren voittoa näiden rukouspyyntöjen ylitse. Tapahtukoon sun siunattu hyvä tahto kaikkien kohdalla. Ja isä, me pyydetään tällä se minulla menee möllisköödin. Niin, me jässä svärit, kun mamma letö syydi, että vengassa spät liivi antoi se. Oske evlat ja siopri tiivassa spöte hinga. Ose marittu tapaide. Halleluja, halleluja, halleluja. Kuule, se on Jumala henki. Se on Jumala henki, kuule. Se tulee sinunkin yllesi. Ai, kun sinä vaan, mitä se on, availtelet, siis kun uusen. Sen simmis kyytti, avti opelle avuritti kasvat jo tiin. Ove laadet itti asses maa. Halleluja, halleluja. Kuule, hän siunaa Israelin kansaa ja maata. Kuule, hän on antanut sanan kansaltansa meille. Kuule, siunataan hänen maata ja kansaa. Kuule, hän tahtoo pakana kansoillekin jokaiselle, että kuullaan evankeliumi. Kuule, hän siunaa jokaisen sanan saattajan, jokaisen. Kuule, nuoren ja vanhan. Kuule, sairaat ja terveet sananjulistajat. Kaikkien siunaa, kun puhutaan ristin evankeliumista, Karitsan veren voimasta. Kuule, hän on vieläkin ilmestyksen Jumala. Hallelujaa. Isää, me pyydetään armoa Suomen maalle, Suomen kansalle, uskoville, meille. Isää, että me todella vaellettaisiin puhtaasti Jumalan askelissa, Jeesuksen askelissa. Ja katso Jumalan kanssa, kun kuljet, sielläkin on ahdistusta. Kuule, hän vie monen ahdistuksen kautta sisälle Jumalan valtakuntaan. Mutta hän on aina meidän kanssamme. Aina. Kuule,
ei pimeyskään ole hänelle pimeä. Hän sanoo valaisevansa sen niin kuin päivän. Hallelujaa. Omaranatta salom Adonai. Thank you, Father. Hallelujaa. Aamen, aamen, aamen. Nyt se loppuu. Rukous Liina, me otatteko tytöt hänen kanssaan? Otetaan joo, tähän tuotiin rukousliinat ja mä muistutan Raamatun totuudesta, kun Paavalin hikiliinat asetettiin sairaiden päälle, ne tulivat terveeksi. Eli me nyt Jumalan hengessä pyydämme, että Herra Jeesus, sinä siunaat nämä rukousliinat. Ja minkä ikinä ne viedään, niin tapahtuu se, mikä on näiden liinojen pyytäjän tahto. Herra, niin että sinä, Jeesus Kristus, olet lääkärinä, parantajana. Teet niitä ihmeitä, mihin nämä liinat viedään. Herra, me ollenkaan uskotaan, Herra, me emme ollenkaan epäile, vaan tuomme kiitoksen kanssa, Herra, sinulle tiettäväksi, että nämä liinat ovat siunattuja Jeesuksen nimessä ja veressä, ja tapahtuu ihmeitä näiden kautta. Jeesuksen nimessä, amen. Katso, suuri on sinun uskosi. Tapahtukoon sinulle niin kuin sinä tahdot. Niin kuin sinä tahdot, näin Jeesus. Amen. Amen. 18 ja 19. Herra on lähellä kaikki, jotka häntä avuksensa huutavat. Hän tekee, mitä häntä pelkääväiset halajavat. Mitä sinä halajat, niin Herra tekee sen. Tuon vielä terveiset teille Finnilän Jormalta, jolta tuli kortti viime viikolla. Ja siellä tämä on päivätty 22.2. ja että muistetaan häntä rukouksin erityisesti. Mä tästä vähän luen, niin tiedätte minkälaisessa tilanteessa hän siellä tekee ja hänen vaimonsa tekevät siellä työtä. Tässä alusta mä en oikein saa kaikkia selvää, koska tässä on leimat pantuu niin keskelle kirjoitusta, että sieltä niin kuin välillä menee sitten vähän niin kuin hukkaan. Mutta kiitos rukousmuistamisesta, sillä haasteita on riittänyt sylikaupalla. Partaselle, eli se kohtasi sen ihmeen, en tiedä oliko viikko sitten, josta veli puhui. Ja sitten kerromme tarkemmin, kun tulemme. Naisella oli rintasyöpä. Uskoon on tullut lähemmäksi 100. Sairaita on parantunut suorastaan käsittämättömistä sairauksista, on parannuttu. Ostimme 4x4 vetoauton Nissan Navara malli 2007. Täällä on parku ja tosi rauhatonta. Eräskin isä tappoi Otto tyttärensä ja söi sen. Kuuli hengen puhuvan, syö ennen kuin se syö sinut. Poliiseja on murhattu, kyliä tuhottu ja heimosotia käydään monin paikoin. Viidakkotiet, joita ajellemme, eivät ole häävejä, suorastaan kurjia ja tosi vaarallisia. Hyvä on ajatella, emme ole omalla asialla, vaan kuninkaan, joka on kutsunut ja valtuuttanut julistamaan kuolematonta evankeliumia. Evankeliumin voima on voitelussa, ilman sitä emme ole mitään, helisevää tyhjä astia. Kiitos Jumalalle hänen armostansa. Armonsa pysyy iankaikkisesti, teitä siunaten ja muistaen, tässä on toinen korintolaisten 4:7-13, voitte lukea sen vaikka kotona. Maailman ääristä Jorma ja Elise Finnillä. Teille tämmöiset terveiset kaikille. Mutta muistetaan tällä hetkellä, rukoillaan heidän puolesta. Herra, kiitos siitä, että me saadaan tuoda Jorma veli ja hänen vaimonsa sinun eteesi tässä seurakuntana. Ja kiitos Herra siitä, että sinä olet heitä siellä lähellä juuri nyt. Ja sinä teet niitä tekoja, jotka sinä olet suunniteltu siellä paikkakunnalla tehtäväksi, missä Jorma julistaa evankeliumia. Ja Herra, sinä parannat sairaat ja voimat, ihmet, teot ja merkit seuraavat julistettua evankeliumia. Ja Herra, me erityisesti nyt pyydetään, että pelasta siellä niin monia kuin mahdollista. Herra, puhu sinä ja anna sinun pyhän hengen voimasi ja voitelusi olla Jorma veljen yllä, kun hän julistaa sanasi. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä varjelet kaikilla niillä vaarallisilla matkoilla, joilla hän kulkee. Ja kiitos siitä, että sinä olet heitä lähellä tänäkin iltana ja jokaisena päivänä, kun he siellä menevät sinun
evankeliumia julistaen Jeesuksen nimessä. Amen. Sitten mä semmoisen vielä ilmoitan, että se mikä on tuolla tuo rakkauden lahja, niin se tulee sitten Raunoveljen työn tukemiseen, että ihan semmoisenaan, että jos haluatte tukea hänen työtään, niin kuin tiedätte, noin kaikki nämä traktaatit ja kaikki, niin ne ei ole ilmaisia. Mutta Herra on antanut hänelle sen näyn, että keneltäkään ei oteta mitään, mutta kuka haluaa antaa lahjan, niin voit antaa. Ja kahden viikon päästä, jos Herra suo, niin me ollaan taas täällä koolla ja rukoillaan täällä. Jos joku haluaa vielä henkilökohtaisesti jäädä tänne, niin me saadaan olla täällä 11 asti, niin rukoillaan henkilökohtaista. Ja siellä on useita, jotka voivat varmasti jäädä tänne vielä rukoilemaan. Tässä on nämä kolme veljeä ja sitten siellä on ainakin, mä näen Saija ja onko Päivi on siellä, joo, ja Markku ja Sointu ja Sisko ja täällä on monia, jotka voivat teidän kanssa rukoilla. Dea ja täällä on tosiaan rukoilijoita, useita rukoilijoita, että rukoillaan vielä sitten toinen toisten puolesta, jos koet, että haluat mennä jonkun kanssa rukoiltavaksi tai sitten niin, että pyydät joltain, että voitko rukoilla mun puolesta. Että näin jatketaan sitten niin kauan kuin Herra näkee hyväksi. Siellä on pientä tee-tarjoilua tuolla vielä sitten, että jos haluat välillä tai sitten lopussa käydä sieltä vähän ottamassa teetä ja leipää ennen pois lähtöä, niin ole hyvä, siihen on myöskin mahdollisuus. Mutta jos me otetaan tässä yksi laulu vielä ennen kuin aloitetaan tämä rukouspaa. Aikana on monessa eri puheessa tullut, ja varsinkin tämä Finnilä-Jorman kortti, että älä pelkää, jos käyt virran poikki tai tulee läpi, et vahingoitu. Jeesus on sut verellä lunastanut. Amen. Pois jo pelko lapseni,
pisara Jeesuksen verta. Aamen. Aamen. Syyllisyys pyhitään pois.